No niin, oletko sinä nyt hereillä? No olen minä nyt hereillä. Miksi sinä huudat? Joku minua niin miellyttää huutaa. Senkin, huudat aina minulle. Tää ei ole enää kyllä yhtään hauskaa. No onpas. Aina jos nukkuu sikeästi, niin pitää huutaa. Minä tajusin sen jo. Aivan pöliä. Miksi se osaa noin pöliä olla? Ei edes tiedä, mitä huumorintaju tarkoittaa. Tiedänpä! Minun siskoni on aivan pöliä. Hän ei tiedä mitään huumorintajusta. Tiedänpä! Jos mä kerran sanot, että en tiedä mitään huumorintajusta, niin sitten sinä saat turpiin. Niin kuin nyt vaikka. Hei, toi sattuu. No antaa sattua sitten. Tää aivan oikeesti sattuu. Ihan oikeesti. Tää ei ole enää sun kanssa yhtään hauska. Au! No siitä sait takaisin. Miten sä voit olla tollanen ärsyttävä? No itekin teit mulle niin. No okei, sovitaan. Tämä riitelee, mistä mä alettiin edes riitelemään. Koska mä huusin sun korvaan, kun sä et herännyt. Tiedän. No, tehdäänkö sopimus? Totta kai. Okei. Sitten voidaan... Tule mennään. Syödään kakkua. Ois pikkuinen juttu, niin voitteko te odottaa pikkusen aikaa, please, koska... Mä teen yhden. Odottakaa pikkuinen, please. Ihan pikkuinen hetki. Eli siis... Onks nyt parempi? Toivottavasti on. Okei, varmasti on tosi hyvä. No, tämä kohta loppuu, niin tää on varmaan ihan turha video. Joo, näköjään tosi turha. Mut me halutaan jotain hauskaa tehdä, eikö niin? Totta kai. No niin, mitäs mä teen tästä? En oikein ole aivan varma. No en kyllä mäkään. Mutta mitä me sitten voitais tehdä? En oikein tiedä. Käydäänkö leikkipuistossa? No ei. Kissapuistossa? Ei. No missä me sitten käytäisiin? No en ole aivan varma. Okei. No niin. Palataan vielä kerran, koska mä olen vielä surullinen siitä, kun mä suutin. Ja mä. Maestro, musiikki!
Mitäs teet? Mä tanssin näin. Ja hauskaa kokeilla sekin. Niin muuten onkin. Hyvä. Maestro, hiljemmalle. Hyvä. Tää video saattaa loppua. Tää on aika tylsä, mutta toivottavasti piditte kuitenkin. Moikka!